beings are able to produce the amount necessary. It might be their ability to appreciate the severity of the process that ultimately augments their experience of terror. Eli jätkä selittää jotakin, että joku aine, asia, mikä aiheuttaa ihmisissä aggressiivisuutta, sitä löytyy myös koirissa. Turpa kiinni. Täältä kuuluu tämmöset ihme koirien ääniä ja sitten me löytää huone, missä joku tyyppi on leikellyt koiri. Mitäs tää on? Lintu. Let's see what you have to offer. What a mess. I should have sharpened the saw, but I can sense it. It's definitely there. Joku dickface tuonut tänne eläviä koiria ja pistänyt ne osi. Jalkin tylsällä sahalla viime. Mikä kusipä, mikä toi on? No. Fuck you sitten. Ei mitään. Oi. Ei mitään. Sen juttuja. Ai, lappu. 1658, tammikuun 9. Further disappointment. Antiquarian's latest findings yield nothing. I'm still unable to grasp the inner workings of life and its relation to the power I sense within it. I shall pursue more books on the subject, but I suspect it will be in vain. Since no research has been made in my particular interest, I must attempt to fill that void myself. Clearly humans emanate more of the energy I seek, but I hope animals will suffice as they would prove less of a hassle to acquire. Se haluaa nimenomaan sen aineen. Sitä on ihmisissä enemmän, mutta kun koiria on helpompi hankkia. Niin toi justi se sanoi tuossa lapussa. Kusipä. Musta aiheuttaa älytöntä niin halveksuntaa ihmiset, ketkä kurittaa eläimiä. En tiedä miksi. Se jos mä kuulin, että miestä kidutettiin ja tapettiin, niin ei läheskään raivostuta yhtä paljon kuin se, että koiraa kidutettiin ja tapettiin. Tuolla ei ollut mitään. Onks täällä huoneessa jotakin, mitä mun pitäisi löytää? Se on vasara. Lapio. Tuli vois hutki vaikka ketä. Kohta tulee koiria varmaan Resident Evil 1 tyyli tänne. Se ei oo yhtään kiva. Koska koirat ylipäätänsä vihollisina peleissä on hankalia, ne on ärsyttäviä, ne on vaarallisia, ne on tämmöisissä peleissä erityisesti ihan helvetin pelottavia. Musta tuntuu, että täällä ei... Hetkinen. Onks tossa? Kuli. Aha. Jos välttämättä haluatte lukea, niin pausittakaa. Ota vähän. Juotavaa. Se on hyvä, mä tykkään.
joku jätkä, kuka oli löytänyt kanssa samanlaisen kuulan kuin tämä, niin oli mitä luultavimmin myöskin törmännyt sen vartijaan, joka oli ihan taukoamatta seurannut sitä ja tappanut ihmisiä sen tieltä. Ja luultavimmin se varjo, mikä tätä seuraa, on ihan saanut sen perissä. Taas tämä rauhallinen huone. Ja tähän rauhalliseen huoneeseen me päätetään tämänkertainen sessio. Toivottavasti tykkäsitte ja mitä luultavimmin mä kuvaan tän pelin läpi erittäin nopeasti. Morjens!